F-15E Strike Eaglen perinnön ja tulevaisuuden tutkiminen. F-15E Strike Eagle, Amerikan monitoimihävittäjä, on jo pitkään ollut todiste sanonnan tarve synnyttää keksinnön voimasta. Tänäkin päivänä Yhdysvaltain ilmavoimat tunnustaa Mudhennin taidot, kuten sen lentäjät sitä hellästi kutsuvat. Sen vertaansa vailla olevat kyvyt sekä ilmataisteluissa että ilmasta maahan hyökkäyksissä tekevät F-15Estä edelleen Yhdysvaltain sotilasarsenaalin kulmakiven. Rakennetu ilmavoimaiseksi. Major Michael Joki, 335. Avitage alentour des vues n'a plus les opérations jotaja, todista F-15, ennennyt la tuisista kivista. Sen suunnittelu mahdollistaa enemmän polttoainetta ja aseita kuin muissa monitoimihävittäjissä, mikä mahdollistaa pitkäkestoisemman lähituen tarjoamisen ja toimii tehokkaana pelotteena vastustajille. Manipulatiustoiminnassa. F-15E:n monipuolisuus on vertaansa vailla, sillä siinä on laaja valikoima aseita sekä ilmataistelu- että ilmamaataisteluoperaatioihin. AIM-7 Sparrow ja AIM-9 Sidewinder-ohjukset ilmataisteluun ja AGM-65 Maverick ja AGM-158 Joint Air Force Standoff-ohjukset maataisteluihin, Strike Eagle on valmis mihin tahansa tehtävään. Edestinit päivitykset. Viimeaikaiset päivitykset, kuten Boeingin tutkaohjelman päivitys, ovat parantaneet F-15E:n kykyjä entisestään. APG-82 AESA-tutkajärjestelmän asentaminen on merkittävästi parantanut sen ilmataistelu- ja ilmamaataistelututkia, kuroen umpeen kuilua 4. ja 5. sukupolven hävittäjien välillä. Tarkkuuskadistus. Varustettuna edistyneillä kohdistuspusseilla kuten Lantern ja Sniper, F-15E varmistaa tarkat iskukyvyt missä tahansa ympäristössä. Nämä kohdistusjärjestelmät yhdessä AQ-28 Lightning-kohdistuspussin kanssa mahdollistavat Strike Eaglen tavoitteiden hankkimisen ja sitoutumisen vertaansa vailla olevalla tarkkuudella. Tulevaisuuden näkymät. Kun ilmavoimat pyrkii modernisoimaan laivastoaan, F-15E:n rooli saattaa muuttua. Vaikka suunnitelmat laivaston koon pienentämiseksi ovat käynnissä, päivitykset kuten Eagle Passive Active Warning Survivability System, EPAVS, varmistavat, että olemassa olevat lentokoneet pysyvät toiminnallisesti merkittävinä. F-15X Eagle toisen käyttöönotto ja harkinnat tulevaisuuden korvaavista vaihtoehdoista korostavat ilmataistelukykyjen jatkuvaa kehitystä. Jodapedos. F-15E Strike Eaglen perintö on vertaansa vailla olevaa erinomaisuutta ja sopeutumiskykyä. Alkutaipaleestaan nykypäivään asti se on toiminut symbolina Amerikan ilmavoimien voimalle, varmistaen hallinnan sekä ilmassa että maassa tapahtuvissa operaatioissa. Ilmataistelun maiseman jatkaessa kehittymistään, F-15E on valmis kohtaamaan minkä tahansa haasteen ja varmistamaan paikkansa yhtenä maailman pelätyimmistä hävittäjistä. Kiitos.